No CallStar on Nordcomin tekemä, tuottama tällainen puhelinjärjestelmä, mikä toimii tuolla, niin kuin tänä päivänä sanotaan, pilvessä. Ja siihen saadaan mobiilipäätelaitteita, eli kaikki nykyaikaiset matkapuhelimet. Sitten saadaan tietsikalle välitysympäristöä ja myöskin pöytäpuhelimiin saadaan siihen integroitua. No, mä oon tällä alalla. Ala tosin on muuttunut melko paljon, mutta mä oon ollut vuodesta 1983 tällä alalla. Ja näitä tällaisia vastaavan olosia mobiiliklientteja on ollut tosi paljon eri merkkisiä. Mä tulin tänne Nordcomiin toisen ihan vastaavan tuotteen parista. Mutta mä uskallan CallStarista sanoa, että yksikään ei ole niin yksinkertainen käyttää asiakkaan näkökulmasta. Ja sitten myöskin meidän tekniikan kannalta, niin tämän CallStarin tuottaminen asiakkaalle on tehty niin helpoksi myös meille. Että en tiedä vastaavaa yhtä helppoa. Ja jos CallStarissa ajatellaan toiminnallisuutta, niin no nimenomaan se käyttöhelppous, selkeys. Asiakas pystyy itse tietsikalla helposti hallinnoimaan puheluohjauksia. Se on todella yksinkertainen. Eli kun mä pidän asiakkaalle käyttökoulutuksia vaikka niistä, niin ihan poikkeuksetta, niin se on muutaman näyttökerran jälkeen asiakas pystyy itse hallitsemaan tietsikalla puheluohjauksia ja muita toimintoja. No yksi on ainakin se, että nykyisin puhutaan paljon siitä, että liikutaan. Ei tehdä kiinteästi työtä missään avokonttorissa, enää vaan olla liikkeellä. Se puhelinvaihde kulkee näppärästi mukana taskussa koko ajan. Toki saadaan ne pöytäpuhelimet, jos joku haluaa perinteisempää ratkaisua, niin samaan ympäristöön integroitu pöytäpuhelin, samalla käyttäjällä voi olla pöytäpuhelin ja älypuhelin mobiili samalla numerolla vaikka.